tervetuloa taas seuraavaan videon pariin. Niin kuin siinä vähän jo varmaan edellisistä videoista huomasittekin, niin se olisi jäät lähtenyt hyvin pitkälti ainakin puolesta Suomea. ja tarkoittaa siis sitä, että avovesikauden alkua ollaan tässä tekemässä. Käytiin viime viikonloppuna tuolla merenkurkussa, kun oli toi somehaukikilpailu. Meillä oli tavoitteena saada lappu vaan täyteen, kun tiedettiin, että siellä on ollut hauki jo tietyissä paikoissa kateessa. Ja tavoitehan täyttyi meillä ja Siihen pitää olla tyytyväinen. Oli se mukava kyllä pitkästä aikaa päästä heittämään vähän sokkonakin noita kaloja. Siinä kilpailussahan noita live ei saanut käyttää. Oli ihan terapeuttista. Pystyy nyt sitten tästä koko kesän taas heittelemään näyttöjen kautta kaloja. Heinäkuussa olisi sitten ei järjestämä Predator-kilpailu, niin siihen olisi tarkoitus ottaa poikien kanssa osaa ei sieltä jaksanut mitään videoa alkaa kuvailemaan, kun kala tuli yksi sieltä ja toinen täältä. Olisi ollut aika pitkä veteestä kuvailla. Mutta katsotaan sitten tuosta heinäkuun kilpailusta, jos saataisiin jotain kuvattuakin. Ja seuraavanahan meillä onkin sitten muutaman viikon päästä tulossa toi kaikkien odottama HK Open. Ja näytti olevan osallistujiakin aika kivasti taas tämän kevään kilpailuun. Katsotaan, jos kävisi nyt vähän parempi säkä kuin tuossa syksyllä. Syksyllä tosiaan saatiin kolme kalaa ja kolmen kalan keskimitta oli vähän reilu 122 senttiä. Sunnuntaille vaihdettiin sitten muutaman sadan kilometrin siirtymän jälkeen semmoiselle tutulle ja turvalliselle järvelle. Ja kyllähän sieltä kaloja löytyi, mutta ei saatu sitten ottamaan niitä millään kiinni. Siellä yksi toinenkin vene pyöri silloin ja totesivat saman, että kun ei syö, niin ei syö. Kevään kilpailusta sitten kokeillaan koostaa videokin. Mutta nyt tähän ennen kauden alkua. Voitaisiin käydä läpi nyt tätä kuvaus- ja editointikalustoa vähän. Niin näette tosiaan nyt minkälaisella setupilla tätä oikein tehdään. Tätä ei kumminkaan kerkeä kesällä sitten enää tekemään, niin tehdään se nyt tästä pois alta. Ei siinä muuta kuin sitten lähdetään vähän kattele, minkälaisilla setapilla tätä tehdään. No niin, eli aletaan nyt sitten vähän käymään läpi tätä kuvauskalustoa. Lähdetään nyt vaikka tästä, millä mä melkein eniten kuvaan iPhone 14 Pro. Yllättävän hyviä on nämä nykypäivä puhelimet. Kun muistaa käyttää näissä niitä ulkopuolisia sovelluksia, ei koskaan sillä puhelimen omalla sovelluksella. Mulla on tässä käytössä tämmöinen Blackmagic-kamera, on ilmainen versio vielä ja pystyn tekemään sillä kaikki, mitä tarvii tehdä itse näihin kuvauksiin. Saa säädettyä valkotasapainot ja sutterit ja isoluvut ja kaikki mahdolliset. Tässä voi vähän verratakin näitä sovelluksia, että tässä on käytössä tämä Blackmagicin näkymä. Kun sitten verrataan samaa videota taas tuohon kameran omalla appilla kuvattuun, niin se on siinä kuvausvaiheessa pystyy paljon enemmän säätämään sitä kuvan laatua ja sitten jälkikäsittelyssä helpottaa, kun se on vähän paremmin käsiteltävissä. Sitten seuraavana kamerana mulla on tämä DJI Action 3. Tätä tulee käytettyä myös aika paljon. paljon, varsinkin kun mulla on tähän erinäköisiä kiinnikkeitä aika paljon, niin tämän saa lähes minne vaan kiinni. Paljon tulee tuossa rintavaliassa käytettyä tätä. Saa vähän semmoista action-kuvaa, lähikuvaa sitten siitä kalastustapahtumassa, mutta tulee käytettyä paljon muuallekin. Tämän saa kiinni autoa joka paikkaa ja veneeseen joka paikkaa. Mulla on lämpöä ja kaiken maailman putkikiinnikkeitä näille. Niin. todella hyvä ja tänne saa myös tosi hyvät säädöt tehtyä. tehtyä, tähän kameraan, että saa sopivanlaiseksi sitten editointivaihetta ajatellen ton koko paketin. Ja miksi tämä, miksi ei GoPro? Itse on tykännyt näistä DJ-laitteista on mun mielestä pikkusen monipuolisempiakin kuin GoPro. Se on taas sitten mun näkemys. Mä itse tykkään näitä käyttää ja sillä sipuli. Mulla on tähän sitten olemassa vielä lisää akkuja ja kaikkia, niin kyllä pärjää ihan hyvin täyden päivän tällä, kun mulla on monesti vielä mikrofoni vastaanotin tässä kamerassa kiinni. Helppo ja nopea sitten käyttää. Siitä päästäänkin pienellä sillalla sitten seuraavaan DJI-kameraan. Eli se on tää oliko tämä nyt poketti, tässäkin tykkään taas, tämä on pienen kokone. Tässä on kimbaali. Tällä saa tämmöistä vähän smoothimpaa video sitten käyttöön. Ja sitten kun tämäkin on monesti esimerkiksi veneessä tai missä vaan mulla on ollut kiinnittää, niin puhelinsovelluksilla ohjaan tätä myöskin kuin tota Action 3. Tästä saa tästä puhelinsovelluksesta sitten tehtyä kanssa. Lähes, tai siis oikeastaan kaikki säädöt ja asetukset, mitä tähän kameraan tarvii. Ja tämä on yksinkin, kun on, niin tämä on tosi hyvä, kun tässä on tuo räkki, vaikka veneessä heiluu ja lähdet kävelemään, niin tämä seuraa sitten sillä veneessä sinua. Tähän mulle ei ole laajakulmaa ollenkaan, on miettinyt, että hommaisin tai sitten päivitän tämän siihen uusimpaan versioon vielä, mutta tässäkin on vielä hyvä, kun 4K-video pystyy kuvaamaan, niin on kyllä tarkkaakin kuva. Tällä aloitin, tämä oli ensimmäinen kamerapuhelimen jälkeen, minkä joskus hommasin. Tämäkin on mulla nyt ollut varmaan viisi vuotta jo käytössä. Ja sitten jatketaan nyt DJillä sitten vielä. Niin kuin rinnuksista näkyykin, niin mulla on sitten käytössä tämä DJ langaton mikkisetti. Tämä on se ykkösversio. Tässä on yksi vastaanotin ja kaksi lähetintä. Ihan käypäinen näihin YouTube-videoiden kuvaamiseen ja miksei muuhunkin. Omasta mielestäni ihan ok äänenlaadun saa. Vastaanottimessakin on hyvä, kun voit laittaa että iPhonein Lightning-liittimen tai sitten usb liittimen tai sitten saat täältä ihan johdolla laittaa tuohon kamera kiinni, niin saa vaikka järkkärin päälle sitten tällä laitettua kiinni. Ja se mikä näissä on hyvä, kun käytetään näitä liittimiä täällä pohjassa, niin tätä pystyy käyttämään kaukolaukasimena tätä mikrofonia. Painaa vaan tuota napista kerran, niin lähtee rekkiä itsestään päälle, niin ei aina tarvitse kävellä sinne kameran luokse. Todella hyvä setti mun mielestä ollut tämä. Päivitän varmaan tämänkin sitten jossain vaiheessa siihen kakkosversioon, mutta en ole vielä nähnyt tarpeelliseksi. Ja sitten se tietysti, millä kaikki oleellinen käsitellään loppuun, niin MacBook Pro tietysti. Mulla on 16-tuumainen M1-prossulla oleva. Mulla on nyt ollut 2001 vuodesta asti, kun on videota ja kuvia jonkun verran käsitellyt, niin aina Macki on ollut käytössä. Se on niihin hommiin vaan huomattavasti parempi kuin PC omasta mielestä. Taas tietty mun mielipide, mutta itse kun näitä oppinut käyttämään, niin on hyvä paketti. Ja mun edellinen konekki oli mulla seitsemän vuotta ja sekin käytännössä toimiva vehen vielä, mutta se rupesi vähän hidastelemaan nyt tässä viimeisenä vuosina. Mä kesti renderöinnit ja kaikki aika kauan, kun alkoi videon tiedostoko olemaan sen verran isoja. Piti sitten päivittää vähän tuoreempaa vehkeeseen. Ennen renderöintiä saattoi mennä puolesta tunnista kahteen tuntiin. Nyt on, onko mennyt maksimissaan kolme neljä minuuttia. Ja eksportaukseen sama homma sitten. Mutta ihan pätevä laite. Käytän itse tuota Adobe Premiere Pro tuohon editointiin. Ja sitten kuva, tai sillä, sillä, teen kaikki värit ja kaikki editointihommat. Jonkun verran käyttänyt Final Cut Protakin, mutta nyt on tuota Premiereä tullut käytettyä huomattavasti enemmän. Mutta siinä lyhkäisyydessä tämmöisellä setupilla tulee mentyä eiköhän näillä nyt jonkun vuoden pärjää, pärjää tässä. Järkkäri jossain vaiheessa varmaan sitten tulee hommattua. Semmoisia on ollutkin itsellä, jos jonkin moisia droneja, mutta varmaan drone seuraavaksi niin saa pikkasen kuin yksin kalastaa, niin saa vähän lisää ulottuvuuksia sillä dronella siihen. Sitäkin kun käyttää maltillisesti, ettei video täynnä sitä dronepätkää, pätkää kun jaksa kyllä kukaan katsoa. Se on hyvä lisämauste sinne. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Nyt lähdetään sitten keskittymään siihen tosiaan HK Openiin ja seuraava pätkä tulee sitten sieltä sen jälkeen. Tuossa välissä teen yhden, yhden videon varmasti, mutta julkaisen sen sitten vasta HK Openin jälkeen, eikä siitä vielä sen enempää. Tuutte sen sitten joskus näkemään. Ei muuta kuin kaikille kireät siimat HK Openiin ja koettakaa repiä isoja kaloja sieltä. Niin tästä se kesäkausi nyt pikkuhiljaa alkaa. Ei muuta kuin jatketaan seuraavalla videolla. Mora.